Kun sato on korjattu, on aika tehdä kasvimaan syyskunnostus. Jos kasvatat lavassa, niin jätä osa syväjuurisista kasveista paikoilleen, kuten auringonkukkia. Niiden juuristo antaa lavassa eläville lieroille hyvän talvensuojapaikan. Lierot eli kastemadot ovat hyvän kasvualustan edellytys, sillä ne muun muassa muokkaavat, murustavat ja salaojittavat kasvualustaa. Tiivis maa, kuten savimaa, kannattaa kääntää lapionpiston syvyydeltä, mutta syvää maan muokkausta ei ole syytä tehdä, jos maa on hyvässä kunnossa. Tällöin riittää pelkkä pintamuokkaus niin, et turhaan häiritse maan pieneliötoimintaa. Se on runsainta juuri ilmavassa ja kuohkeassa pintakerroksessa. Useimmat vihannekset kasvavat parhaiten maassa, jonka pH-arvo on 6–7. pH-arvon voi helposti mitata itsekin puutarhamyymälöistä saatavilla testeillä. Syyskunnostuksen yhteydessä voit lisätä maahan tarvittaessa kalkkia. Voit muokata kasvijätteitä tai kuivia lehtiä maahan, mutta ne voi myös jättää olkien tapaan katteeksi maan pinnalle. Suurimmat jätteet kannattaa pilkota hieman pienemmiksi. Kate suojaa maata tiivistymiseltä, kuorettumiselta ja liettymiseltä. Myös pieneliöstö hyötyy suojauksesta. Syksyllä on myös hyvä aika pestä kaikki puutarhatyökalut. Silloin ne ovat valmiina kevättä varten.